Chaser, kun ottaa nyt niitä osia vielä, Markin kanssa ei ole oikeastaan nyt mitään puuhasteltavaa, Crownin suhteen ei ole mitään puuhasteltavaa, niin mulla on aikaa Breviksellä ja mä oon tällä viikolla Brevistä duunannut jonkun verran. Mä oon tätä hienosta etupuskuria. Veri siihen tommosen pohjamaali päälle, niin mä saan paremmin noi virheet esille. Sitten sitä pitää vielä hiota ja kitata, mutta mä teen sitä aikaisemmin tämän takapuskurin, eli mä kiinnitän ton lipan tähän puskuriin. Eli samalla tavalla, miten tänne etupuskuriin tehtiin, se oli irtonainen lippa. Ja se on nyt kiinteesti tehty tonne, ja sitten toi kulmapala tulee kans tosta. Mut toi on kitattu vasta kertalleen ja hiottu, niin se pitää vielä totta kai viimeistellä, eli ei ole vielä mikään täydellinen. Mutta tämän alalippa kiinnitetään puskuriin, siitä tulee kans yhtenäinen, ja sitten tää lista täältä kokonaan häivyksiin, eli siitä tulee sitten aivan suora. Joo, eipä siinä oikeastaan muuta, kiinnitetään se ja tsekataan sitten, että miltä näyttää tän aamun jälkeen, että mitä mä oon saanut aikaiseksi. Mulla on nyt vajaa 4 tuntia aikaa tehdä ennen kuin työt alkaa. Pikku hiljaa. No niin, se mitä mä sain tänään aikaiseksi, niin mä sain liimattua ton lipan tohon. Se pitäisi sitten hioda tosta, kun se on kunnolla kuivunut. Ja sit mä kiinnitän ton peltipalan tohon lokariin. Sit kun mä oon saanut sen oikean asennon, niin mä lähden liimaamaan sitä ja sitten kittaamaan sitä oikeaan muotoon. Täältä puolet sama homma. Etupuskurilla mä en nyt sen ihmeemmin ehtinyt tehdä, kun vähän pintahiota sitä, mutta jäähän sitten paremmalla ajalla sitäkin. Nyt rupeaa aika loppumaan ja työhomma kutsuu, niin jatkellaan tämän parista taas toista. Postissa tuli ilmoitus, että mulla paketti noudettavissa, niin mä käyn nyt täällä Crownilla hakea tuolta sittarista paketin. Mitä mä tuossa katoin, niin siellä on Chaserin takarekisterikilven teline. Mä tilasin semmosen, niin katsotaan sitten, että minkälainen on ja miten sen saa sitten sovellettu siihen ja sopiks mitenkään. Mut käydään noutaa se. Paketin noudin tosta ja kurkataan tosta sisältö sitten, kun ollaan vähän valoisammassa paikassa. Mä ajan nyt parkkihallista tonne ulos ja kotiin päin. Katsotaas vähän, että minkälainen se tulikaan. Se on kyllä ainakin hyvin paketoitu. Semmonen tosiaan nyt se tuli ja katsotaan, miten se istuu kilven kanssa tuo Chaseriin. Eli tässä on nyt tää kilven teline. Tässä on Breviksen kilpi. Ei oo vielä Chaserin kilvet tulleet ja Chaseri on tuolla Jeren luona tällä hetkellä. Mutta hyvin se tuohon istuu. Tuohon tulee musta tausta, niin se piilottaa sit täältä nämä pienet kohdat. Mutta se on nyt avarrettu ja muokattu tälle kilvelle sopivaksi. Ja mun mielestä sopii aika hyvin. Ja jos me nyt kokeillaan tohon Chaseriin taakse sitä, eli tähän mikä meillä tässä hallissa. Eli normikilpi, se aika lailla peittää tän alueen tai vähän vähemmän. Niin täältä jää näkyviin sitten nää syvennykset. Mut sit täällä taustalla se peittää tän kokonaan ton aukon. Eli sit kun se on tossa laitettu kunnalla paikalle ja keskellä, niin se kyllä näyttää aika hyvältä, paljon paremmalta. Siihen aukkoon istuu hyvin. Mut teline saa ottaa nyt niitä erikoiskilpiä. Toivottavasti tulis tällä viikolla. Tässä on jo kohta pari viikkoa vierähtänyt, että ne on niinku tekeillään. Tsekataan sitten ja saadaan viimeistelty se sitten valmiiksi. Syys taas uusi aamu. Lähden taas työpaikalle. Markki rapsahti just 100 tonnia täyteen. Pitäis rupee jakopää tekee tähän. Pitää käydä ostaa osat tähän ja katsoa, saisiko tällä viikolla vaihdettua jopa. Mut joo, käydään tosta tankin kautta eka ja rullaillaan tonne Vantaalle päin. Hetken aikaa ehtinyt taas tätä Brevistä nyt tekee, eli mitä tässä on nyt mennyt aikaa, varmaan semmonen tunti. Epäpäälle tunti mennyt aikaa. Mä oon nyt hienot tätä saumaa, mitä mä tässä liimasin. Eli nyt on puskuri kiinnitetty ja täältä pulteella laitettu kiinni tähän pyöräkaareen. Ja nyt tää on täällä tukevasti kiinni. Tätä ei oo vielä tänne millään tavalla liimattu kautta kitattu. Sen mä tuun nyt tekemään ihan kohtapuolin, koska mulla on nyt haettu nämä paikat täältä.
Tosta tosiaan hiottu nyt ylimääräiset liimat välistä suht tasaiseksi ja sit tohon tulee kitti päälle ja sit se hiotaan. Ja täältä ylhäältä kans tää tulee kitattu umpeen sitten. Eli tää lista tosta häivyksii kokonaan. Täältä sitten haetaan tasaiseksi. Käytännössä tää takapuskuri ja nää kulmapalat on sitä vaille, että ne kitataan sinne aika lailla kiinni. Täältä alhaalta haetaan vielä tota tonne paikalleen ja tulee sitten kiinteeksi nää kolme kappaletta. Eli tää irtonainen puskurilippa, puskuri ja sitten nää kulmapalat. Sen osalta kitataan tänään vielä. Sitten mun pitää käydä ostaa lisää pultteja ja kiinnittää nää kulmapalat tonne. Ja lähtee hakemaan sitten noita muotoja tosta uusiksi. Lokarithan vedetään hiotaan kans ja haetaan ne epätasaisuudet sieltä. Ja täältä kans epätasaisuudet sitten vielä paikataan. Mut eipä siinä oikeestaan. Mä putsaan noin pinnat vielä ja rupee sitten hiomaan. Ja kyllä se tosta aina askel eteenpäin menee. Hitaasti se menee, mut eipä mulla oikeestaan oo kiirettä tän osalta. Mä en nyt voi luvata, onko tää nyt tänä vuonna vielä ajossa vai onko se ensi vuonna. Meillä on tällä hetkellä noin kämpän myymisiä ja uuden kämpän etsiminen edessä, että jos sais se omaa talliin, niin olisi kova juttu ja olisi aikaa enemmän tehdä tätä. Mut pikkuhiljaa edistetään. Kyllä se aina eteenpäin mennään. No niin, nyt mä oon levittänyt eka kerroksen kittiin tohon. Ja annetaan sen kuivua ihan rauhassa. Ehkä huomenna aamulla pääsen sitä hiomaan. Ja sit kun se on hiottu, niin lähdetään viimeistelemään sitten pintoja siitä, eli haetaan mahdollisimman suoraksi. Sitä on nyt ihan reippaalla kädellä levitetty sinne ja sitten kun hioo, niin hioo sitten ylimääräistä pois. Siitähän se rupeaa sitten hahmottuu. Mutta tämän parissa mä jatkan todennäköisesti ehkä huomenna. Mä en tänään mitään ihmeempää etupuskuriin mä kittaan sitten, kun mä lähden sitä takapuskuria kittaamaan vielä toisen kerran. Olin nyt viimeinkin lähtenyt tuohon Guolikseen noi vanteet matkaa. Eli ne on nyt matkalla tänne Suomeen päin. Toivottavasti tulee vielä tällä viikolla. Saatais renkaat päälle ja auton alle. Ja toivottavasti speksien puolesta istuu hyvin, mut tsekataan sitten kun ne vanteet saapuu, et miltä näyttää. Se olisi nyt uusi aamu ja ei mulla oikeastaan muuta tässä nyt oo, kun mä rupeen hiomaan brevistä. Eilen mainitsin, että Guoliksen jakopäätä olisi voinut ehtiä tällä viikolla, mut sitä ei ehdi tosiaan. Me lähdetään huomen perheen kesken tonne Imatran suunnille kylpylähotelliin, niin ollaan koko viikonloppu sitten perjantai-sunnuntaihin siellä. Eli mä huomenna vapaalla töistä. Mä rupeen hiomaan ja siinä ei ole mitään kuvattavaa. Katsotaan sitten. No niin, nyt on tää ensimmäinen kerros tästä aika lailla hiottu ja siinä on nyt isommat virheet esillä ja sit käytännössä seuraavaksi taas näitä täyttämään ja sitten hiomaan. Oon ite ainakin tyytyväinen tohon, toi lippa on kiinnitetty puskuriin, kulmapalat, et kaikki on niinku yhtenäistä. Ja sit toi listapaikka häivytetty tosta. Kyllä se mun mielestä vaan paljon paremman näköinen. No, lopputuloksen sit näkee, kun auto on jossain vaiheessa valmis, et miltä se näyttää. Katsotaan lähteeks tässä käyntiin nyt. Lähti vielä. Vielä jakso. Nyt on tosiaan pussit tyhjänä. Nyt kun näkee ekaa kertaa, kun kaikki osata silleen kunnolla kiinni. Siitä nyt hahmottaa hyvin ton leveyden ja joo. Hyvin uppoo tonne ja nyt se aika lailla hahmottuu tosta kokonaan. Ja katsotaan noi ovien listapaikat. Nekin mä tuun varmaan suoristamaan. Eli vedetään ne suoraksi, ettei oo mitään listoja tossa kyljessä. Koska ne listat on käytännössä jatkuneet tonne ja lokariin. Ja ne on nyt vedetty umpeen. Niin se näyttää ehkä vähän tyhmältä noin. Niin saadaan sekin suoraksi ja kaikki ylimääräiset tommoset veke siitä. Sit ainoastaan pitää hommaa nää ikkunalistat tänne, mitkä vääntyi silloin aikoinaan, kun teipattiin.
niin pitää tilaa uudet. Ne on joku 100 euroa kappale Japanista, niin menee 400 euroa niihin listoihin. Kyllä tästä pikkuhiljaa taas motivoituu lisää, kun saa niinku hommaa etenee ja rupeaa menee sinne suuntaan, minne haluukin. Mut Breviksen osalta lopetetaan tähän ja jatketaan tämän parissa taas ensi kerralla, kun ehtii sen parissa duunata. Heittäkää ihmeessä kommenttia alas, että miltä näyttää nyt tällä hetkellä teidän silmiin. Tänään tuli tosiaan ilmoitus, että kilvet on noudettavissa ja mä kävin hommaamassa kilvet. Ja nyt on hyvä fiilis. Pitkään ne odotettiin, mut nyt ne on vihdoin käsissä. Ja sit tosiaan tässä se on siellä taustalla ja sinne tulee vielä sitten taakse musta peitelevy. Isketään ne jossain vaiheessa sitten kiinni, kun auto kimppuu meen. Joo, siinä nyt vihdoin ja viimein. Mä menen nyt Benkukaan käymään tuolta postista hakemaan yhden paketin. Mä tilasin jaruletkut, eli katsotaan minkälaiset tuli ja ne tulee sit kans chaseriin kiinni. Eli koko setti, jokaiseen kulmaan tulee teräspunossa letkut. Mut katsotaan ne, kun ollaan haettu ne. A few moments later. Käytiin äsken tosiaan postin puolella, mut se paketti oli postiautomaatissa ja mä olin varmaan ilmoittanut ostaessa yhden numeron liikaa puhelinnumeroa ja ei oo tullut puhelimeen mulle sitä noutokoodia sitä postiautomaatista. Ja mä en saa sitä nyt, ja postilta menee joku 1-2 päivää, että mä saan sen koodin uudestaan. Mä yritin olla yhteydessä sinne. Mut ei siinä, katsotaan sitten ensi viikolla uuden videon parissa, tsekataan minkälaista tulee. Ja mä kiitän, kun katsoitte videoja, ja jos heräsi jotain ajatuksia, niin heittäkää kommenttikenttää kommenttiin. Ja ei mulla muuta, nähdään viikon päästä, ja se on tältä erää, morjes!